sä tarkentaa tota osoitetta? Kun tässä matkalla tänne Halssilaan, niin tässä Aittorinteellä on K-Marketin pihassa roskapenskapalaa, joka on melkein rakennuksessa kiinni koko ajan. Tää nyt eri osoite, kun palas tuolla Halssilassa toinen roskapenskapala. Tässä oli tällainen tyypillinen autopalo. Semmoinen kuka se on? Onko se pelastajapuu? Onko siellä? No kato, näissä painamalaitteissa on. Se voi olla jonkun meistä. Ei tää oo, ei oo, ei oo. Tää on varmaan kato tekijöitä. Ei oo meidän. No niin, tässä tyypillinen tämmönen autopalo. Tää oli lähtenyt varmaan nuorisohelmiä tässä täällä. Tämmönen monttuauto puolta täällä hiekkoon tulee. Kyydelin kerrottuna.